Tervetuloa varustamoon. Me jatketaan tänään meidän sarjaamme, keskustelusarjaamme kevyesti keskellä päivää. Ja tuo teema on otettu vanhasta radio-ohjelmasta joskus 60-70-luvulla, jolloin kuunneltiin korva punaisin aina kevyttä musiikkia radiosta. Mutta meidän ei ole tarkoitus puhua kevyistä asioista, vaikkakin me puhutaan tänään viihteestä ja viihteen listämisestä, nimenomaan kristinuskon viihteellistämisestä otsikolla Onko uskossa oleminen aina kivaa? Ja mulla on taas vieraana Lefa Nummelan Leifi, päätoimittaja Uustie-lehdestä. Tervetuloa. Kiitos. Kristittynä olemista pidetään, on totuttu usein pitämään kuivana ja ilottomana. Ja kun sä tulet uskoon, kun sä uskot Jeesukseen, niin ilo katoaa sun elämästä. Pitääkö tämä paikkansa? Ei. Ei pidä. Paavali kirjoittaa jopa yhdessä niin sanotussa vankilakirjassa, eli kirjoitettu vankilasta keskeltä kärsimyksiä, vastoinkäymisiä vangittuna. Ja hän kirjoittaa, iloitkaa aina Herrassa. Vieläkin minä sanon teille, iloitkaa. Ja Jeesus puhuu autuudesta, joka on vielä syvempi asia. Autuaita ovat ne, jotka, ja hän sitten luettelee eri asioita. On, kristittynä oleminen on pitkällä tähtäimellä lopputulokseen nähden. Se on autuasta, se on täynnä iloa. Sitten sanotaan, ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Siis Raamattu tuntee niin kuin kauttaaltaan tämmöisen riemun ja ilon Jumalasta ja Jumalassa. Nimenomaan iloitkaa Herrassa, se tarkoittaa sitä, että Herra on silloin se ilon keskipiste ja aihe ja lähtökohta ja syy. Mulla tulee aina mieleen, kun on semmoinen maallinen laulu, jossa sanotaan, että lauletaan, että kiitos elämälle kiitos. Elämälle kiitos. Niin mä aina mietin, että ketä siinä kiitetään? Joo, mä oon miettinyt sama. Mikä niistä atomeista tuolla maailmankaikkeudessa sanoo, että no ei se mitään, että ole hyvä. Siis kun ei ole Jumalaa, niin koko elämä on tarkoituksetonta ja tyhjää. Siis ei vain niin kuin tunnu siltä, vaan faktisesti on, vaikka tuntuisi miltä. Ja vastakohtana tälle, kun sä elät Jumalan lapsena, Jumalan yhteydessä, niin se on syvin mahdollinen ilo siitä, että mä oon löytänyt kotiin, mulla on isä, joka rakastaa mua, mulla on suuri sisarpalvi ympärillä, kun mä olen Jumalan seurakunnassa. Mä oon menossa taivaaseen. Ei voi olla suurempaa iloa. Siis tämä sitten tietenkin ihan käytännössäkin myöskin, mä oon tuntenut reilusti yli 40 vuotta kristittyjä, ja mä voin sanoa aivan satavarmana todistuksena, että heidän joukossaan on paljon iloisia, paljon nauravia, iloitsevia ihmisiä. Mä muistan aikoinaan, kun mä tulin Raamattu kouluun Ryttylään, ja tulin ihan maailmasta, keskeltä, ihan puskasta. Ja mä olin just tullut uskoon ja mä näen siellä ihmisiä, niin mä ajattelin, että nämä kaikki ihmiset nauraa. Miksi ne on niin iloisia? Miksi ne on? Sitten kun mä tutustuin niihin vähän ja katsoin lähemmin sitä ilmettä, ei ne nauranut. Niistä vaan huokui jokin sellainen ilo, jota mun elämästä oli puuttunut siihen asti. Ja mä olin sen löytänyt. Sisäinen lepo, joo. Rauha, tyydytys siihen, että mä oon löytynyt kotiin. Mä oon nyt sillä paikalla, mun pitäisi olla. Mä tiedän, kuka mä olen. Mä oon Jumalan lapsi. Mä oon saanut kaikki synnit anteeksi. Loputtomasti ilonaiheita. Vielä tästä asiasta yksi kysymys. Voiko kristillisessä seurakunnassa viihtyä? Voiko siellä olla kivaa? Voi ja viihtyy. Pitääkö siellä viihtyä? Jos Paavali kirjoittaa seurakunnalle, että iloitkaa aina Herrassa, niin eihän se tarkoita sitä, että se ilo on jotenkin niin syvällä, että se ikinä näy. Vaan kyllähän se näkyy, kyllähän se on se, mitä sä äsken kuvasit, kun sä menit sinne Raamattukouluun. Kyllähän se on niin kuin riemua ja iloa Jumalassa. Ja todellakin voi viihtyä ja tulee viihtyä ja saa viihtyä. Se ei ole millään tavalla väärin. Oishan se, jos se on niin kuin tosi kurja aina. Niin kuin siellä, kun menee seurakuntaan, niin kuka siellä sitten käy koskaan? Ja tähän liittyy sekin, että kun usein, jos me käydään jossain seurakunnassa ja
Mulla on kokemuksia, että mulla on tullut ahdistava olo. Ja mä oon suuttunut siihen, mitä julistetaan. Ja mä en ole tavannut sitä, kukaan ei ole puhunut mulle. Ja mä oon ollut täysin orpo ja muukalainen siellä. Ja sitten mä oon kuullut, että sun pitäisi mennä uudestaan seurakuntaan. Mä oon ajatellut, että voin mä sinne mennä, mutta en varmaan sinne ketään vie. En mä voi kutsua parasta kaveria. Mä oon usein opettanut sitä, että seurakunnan pitäisi olla semmoinen, tai semmoisen seurakunnan, mä haluaisin olla, mikä olisi semmoinen, että mä pystyisin parhaalle kavereille sanomaan, että sun kannattaa tulla sinne. Se on hyvä juttu. Joo, totta kai. Tuo on täysin luonnollista, että jos teillä on tosi huono ilmapiiri kotona, että sä sinnekään halua kutsua ketään. Joo. Ja seurakunta ei halua kutsua ketään, jos se on huono ilmapiiri, jos ei siellä ole hyvä olla. Niin. Se on hyvin kipeä asia tietyllä tavalla ja tätä täytyy miettiä niin kuin paimentenkin ja kaikkia seurakunnassa, että miten me luodaan semmoista ilmapiiriä, me voidaan kutsua hyvin ei-uskovia ystäviä. Yksi semmoinen avainsana siinä on se, että kun mä tuun vieraana sinne johonkin seurakuntaan, niin mun pitäisi kokea, että musta tykätään. Joo. Ja useinkaan sitä ei koe, vaan mua katsotaan pitkään. Kenties. Mutta on myös kokemus, että tykkään. Mä oon ollut semmoisissa tilanteissa, jossa tulee vastaan joku ovella, esittelee vähän paikkoja, kysyy, tarvitteko te mitään apua, näyttää, missä on hyvä istua, mistä kuulee hyvin. Sitten kun tilaisuus alkaa, niin esitellään, ketkä on vieraina siellä. Ei millään nololla tavalla, vaan tosi hienosti. Että on tämmöistäkin kokemusta. Joo. Sama juttu, kun kutsuu jonkun kylään, niin tehdään se olo kotosaksi. Nimenomaan. Toi on hyvä sanoa. Tehdään seurakunnassa uusille ihmisille olo kotosaksi. Joo. Mutta mennään sitten tähän viihtymisessä on iso ero viihteellistämiseen. Siinä on valtava ero. Kun me puhutaan tässä nyt viihteellisestä, me tarkoitetaan, ja tuolla aiheella, mikä tällä ohjelmalla on, että ei saa antaa sitä kuvaa, että jos sä tuut uskoon, kaikki sun ongelmat ratkee, sä et enää oikein yksin, sä et enää koskaan koe vastoinkäymisiä. Elämä on aina helppoa, kaikki ongelmat ratkeaa. Se on aina kivaa. Jeesus ei antanut tätä kuvaa ollenkaan. Hänen apostolinsa ei antanut tätä kuvaa ollenkaan. Jos aloitetaan apostolista, niin ne sanoo, Paavali kirjoittaa, että mehän sanoimme teille, että teidän on joutuminen monenlaisiin koettelemuksiin. Ne kertoo etukäteen, että hei, jos sä lähet seuraan Jeesusta, joissain tilanteissa tulet kokea enemmän yksinäisyyttä kuin koskaan, koska koko muu porukka menee väärään suuntaan. Sun pitää kääntyä ympäri, mennä päinvastoin, koska sä elät toisenlaisen musiikin tahtiin. Sä elät toisenlaisen Herran omana. Sulla on toisenlainen kirja, Raamattu, jota sä seuraat kuin maailman ihmisillä. Sun omatuntos on hereillä. Sä uit yksinkertaisesti vastavirtaa ja se ei ole aina helppoa eikä se ole aina kivaa. Me ollaan samanlaisia ainakin osittain luonteeltamme. Mä viihdyn ihmisten seassa. Musta on kiva, jos on hyvä ilmapiiri ja jutella. Mä luulen, että kaikki ihmiset haluaa olla pidettyjä. Joo. Mutta jos sä haluat olla uskossa, sä et voi olla aina pidetty. Susta tullaan puhumaan pahaa, sua tullaan osittain vihaamaan, susta tullaan ajattelemaan. Jos sä haluat seurata Jeesusta, pitää kiinni siitä, mitä Raamattu sanoo, hänen tahdostaan. Elää hänen johdatuksessaan. Se ei tule aina olemaan kivaa. Sanotaan se suoraan. Minkä takia sua vihataan tai sulla ei ole aina mukavia, jos sä uskot Jeesukseen? Osittain se on täysin mulle käsittämätön asia. Sulla on joku ihminen, joka tekee vain hyvää. Joka yrittää vahvistaa lasten asemaa, perheiden asemaa, naisten asemaa. Meillä lähetysjärjestyskansanlähetyksessä niin ammuttiin kaksi naista, jotka oli jättänyt kaiken täällä Suomessa, lähtenyt Afganistaniin ja tekivät siellä vain hyvää. Siis ihan oikeasti ne teki hyvää. Ne kuoli taskuissaan semmoisia asioita, mitä ne käynyt torilta ostamassa täysin varattomille naisille, jotka tarvitsee jotain pientä, josta ne voi ommella ja jotain hankkia. Elatusta. Ne oli siellä tekemässä hyvää Jeesuksen nimessä. Ja ne ammuttiin. Miksi? Se on irrationaalinen, järjetön viha
hyvää kohtaan. En mä pysty aina selittämään sitä. Paha on jotenkin joskus sellaista, että se on vaan pahaa. Sillä ei ole niin kuin selitystä. Joo. Mieti Isiksen toimintaa. Se etenee ja tappaa ja raiskaa ja tekee pahaa viattomille kristityille, jotka rukoilee ja rakastaa. Okei. Ja muillekin. Mutta siis pointti on, että ei ole selitystä aina tälle. Mutta sitten joskus on tietysti selitys. Jos on päätetty jollain tavalla porukalla tehdä pahaa. Sitten yksi kaveri sanoi, että mä en lähde tähän. Niin. Mä lähden. Ja siitä tulee kaikille pistos omaan tuntoon. Ja se kieroutuu vihaksi. Ja voihan olla sekin, että ihmisen oma tunto, jos häntä syyttää oma tunto, niin ikään kuin koittaa päästä siitä eroon toimimalla päinvastaisesti ja kiusaamalla. Ja sitähän kiusaajat tekee omaa pahaa oloaan, yleensä purkavat toiseen siihen heikompaan. Sitä totuuden puhuja pitää vaientaa. Joo, koska he sattuu se totuus liian paljon. Nimenomaan. Tämä kysymys siitä, että pitääkö uskossa aina olla kivaa, niin siihen liittyy hyvin voimakkaasti se aihe, mitä me käsitettiin viime kerralla. Kysymys kärsimyksestä kristityn elämässä. Missä määrin me ollaan tämän ajan ihmisiä, tai missä määrin tämä aika vaikuttaa meidän toleranssiin, meidän kykyymme kestää vastoinkäymisiä ja kärsimyksiä? Tuo on erittäin hyvä ja tärkeä kysymys, koska nyt jos me ajatellaan niin, että nyt jos mä oon Jumalan lapsi, niin mun elämässä ei saa olla mitään kärsimystä. Sitten mä näen Raamatusta, että Jumala kutsuu mua pitää kiinni tästä totuudesta, tästä joko niin kuin moraalisti eettisestä tai opillisesta totuudesta. Sitten mä huomaan, että kun mä pidän kiinni siitä, seuraan Jumalan tahtoa, niin mun elämään tulee kärsimystä. Kenties syrjimistä, tulee kenties mä saatan menettää jonkun paikan tai aseman. Nyt tulee valtava, jos mä oon ottanut niin kuin maailmasta mallia, että vältä kaiken tavoin kärsimystä, niin mulle tulee kiusaus, että no, mä oon vähän hiljemmin tästä uskon, mä en puhu tästä. Tai ei sitä nyt tarvii joka asiassa olla aina niin tarkka sen suhteen, mitä Raamattu opettaa. Ja sit mä alan niin kuin joustamaan ja antamaan periksi, jotta mä säilyttäisin sen, että mä en joutuisi kärsimään. Joo. Ja nyt jos mä oon ymmärtänyt vielä uskonkin niin, että uskossa ei tarvitse eikä saiska olla mitään kärsimystä, niin mennään ihan väärään suuntaan. Mun pitää ottaa vastaan Jeesuksen apostolien sana. Tämä on tie, jolla se joudut kärsimään. Jeesus sanoi kategorisesti, mä oon paljon miettinyt tätä Jeesuksen sanaa. Jeesus ei totisesti ole kysynyt neuvoa miltä mainostoimistolta. Ajattele, kun hänelle tulee oikein paljon seuraajia yhdessä tilanteessa, niin kerrotaan, että hän kääntyi heidän puolensa ja hän sanoi, jos te ette ota ristiänne ja kiellä itseänne joka päivä, te ette voi olla minun opetuslapsiani. Hän näyttää melkein, että hän karsii porukkaa, mutta ei hän toki karsi, vaan hän ainoastaan tekee selväksi, mikä on ehdottoman totta. Hän ei huijaa yhtään. Ja Paavali on häneltä oppinut, kun Paavali sanoo, että me emme missään kohdin niin kuin huijaa tai petä, vaan hän sanoo, me suositamme itseämme jokaisen ihmisen omalle tunnolle tuomalla julkitotuuden. Eli Paavali sanoi, asiat on näin, tämä on totta, mitä mä teille sanon. Mä en tätä kaunistele, mä en vähennä niitä kärsimyksiä, mitä tästä tulee, mutta tämä on totta, seuratkaa Jeesusta. Ja sitten hän sanoi, että mutta sen päässä on, sen hän lupaa, että sen päässä on autuus. Nimenomaan. Ja pääsy kaikista vaikeuksista. Kyllä, koska totuus, Jumalan totuus voittaa lopulta. Ja autuus on se, joka pitää siitä kiinni loppuun asti. Mennään vähän tähän mainostamiseen. Nimittäin kristillisessä seurakunnassa, jos ei siellä muuta syntiä tehdä, ja kristillisissä liikkeissä ja järjestöissä, niin tämä mainostamisen ja liioittelemisen synti on kaikkien kristillisten järjestöjen helmasynti. Mennään vaikka kesäpäiville, ja jokainen mainostaa omia osallistujalukujaan tai seurakunnan kokouksista. Me pyöristetään aina niin kuin ylöspäin, ja mitä isommista luvuista on kysymystä, me pyöristetään sitä isommin ylöspäin. Ja joskus seurakunta ja kristillinen toiminta menettää uskottavuutensa sen takia, että me selvästi
jos se nyt valehdellaan, niin ainakin liioitellaan, eikä puhuta totta. Mm. Jotta me saataisiin näyttämään tämä meidän systeemimme, meidän toimintamme isommalta, komeammalta, hauskemmalta, karismaattisemmalta tai kivemmalta. Menestyneemmältä. Mm. Se on aivan totta, mitä sanot, ja erittäin vaarallista, koska ne ihmiset tulee sinne ja ne huomaa, niin, että se ei ollutkaan näin. Ja ne tajuaa tulleensa huijatuksi. Meillä on Amerikassa, meillä on Euroopassa monella laajasti nyt tällä hetkelläkin se ongelma, että kristillinen seurakunta toimii hyvin lapsia varhaisnuorisotyössä, valtavat joukot mukana. Sitten mennään nuorisotyöhön, mutta kun mennään opiskelijatyöhön ja siitä 17-19. Niin, joo. Valtava luopumus. Ja siis hirmuinen määrä lähtee pois. Miksi? Mä väitän, että yksi syy on se, että tämä viihteellistäminen, niin se johtaa siihen, että lopulta turrutaan. Ja sanotaan 19-vuotiaana, joo, mä oon kokenut tämän. Jos seurakunta oli paikka, jossa mä sain vaan pelata jalkapalloa, lentopalloa, kaikkea hauskaa sinänsä, niin mähän saan sen muuallakin. Mm. Jos seurakunta oli paikka, missä mä sain viihtyä ja tehdä kaikkea hauskaa. Se oli hyvä musa. Niin se oli hyvä musa. Mähän saan sen kaikki muuallakin. Miksi ihmeessä? Eihän se ole se, miksi mä pysyisin seurakunnassa. Mutta entäs mä alettaisiin sanoa totuus? Sä tarvitset tätä Jumalan sanaa. Sun pitää päästä taivaaseen eikä joutua kadotukseen. Sun pitää pysyä uskossa. Sä tarvit kasvaaksesi kunnon ruokaa. Sä tarvit raamattuopetusta. Sä tarvit Jumalan sanaa. Sun pitää oppia rukoilemaan, evankelioimaan, tukemaan toinen toistaan, että pysytään Jumalan tahdossa. Jos me opetuslapseutettaisiin ihmisiä toisella tavalla, totuuden opettamisella, mä uskon, että tämä tuottaisi ihan toisenlaista hedelmää. Ihmisille ei olisikaan yllätys, kun ettei tämä ole aina hauskaa. Muuten, jos ihan kirjaimellisesti ajatellaan tätä kysymystä tässä, mikä meillä on otsikkona, niin mä en keksi mitään aluetta uskon elämässä, joka pysyisi niin kuin Jumalan tahdossa, jossa mä voisin kasvaa, joka olisi aina hauskaa. Otetaan esimerkki, raamattuopetus, raamattu. Mm. Eihän se ole aina hauskaa opiskella raamattua. Eikö sä aina tykkää lukea raamattua? Ei. Mä joudun tekemään sitä joskus ihan, siis mä rakastan raamattua, se on valtava kirja, se on fantastinen kirja, mutta joskus se on vain silkkaa, pelkkää työtä, että mä otan sen ja luen. Sit mä tuun kyllä siunatuksi melkein aina ja koen, että se oli hirveän hyvä, että mä luin, mutta mun täytyy nähdä se vaiva, täytyy olla se itsekuri, rukouselämä. Ei se aina ole sitä, että et hirveä halu niin kuin kiittää Jumalaa ja rukoilla, vaan mun täytyy opetella rukoilemaan. Käyminen seurakunnan yhteydessä, ei se ole aina hauskaa. Ei se ole aina, me puhuttiin jo siitä, että me teemme kaikkemme, että siellä ei, että se nyt ei olisi tahallaan niin kuin vastenmielistä, mutta ei se aina hauskaa ole. Ja silti mä tarvitsen muita kristittyjä. Mä tarvitsen sitä ruokaa. Tähän liittyy sekin, että kristittyjen yhteys on aina vajavaisten ihmisten yhteyttä. Vaikka annettaisiin semmoinen kuva, että tässä seurakunnassa on lämmin tunnelma. Viimeisen päälle siellä rakastetaan ja siellä mun on hyvä olla ja armolahjat toimii ja mä saan aina tulee Jumalan sana. Niin silti siellä on skismaa ja siellä puhutaan pahaa toisista ja siellä kaikkia ei pysty rakastamaan. Kaikki, siellä on niitä samoja hankalia tyyppejä, mitä muutenkin on maailmassa. Niin, joista mä saatan itse olla yksi. Josta mä oon itse yksi. Tää on erittäin hyvä muistutus siis. Yksi kaveri hän kysyi, että oliko se Wesliltä, että mä en ole, Wesli kysyi, että miksi sä olet liittynyt seurakuntaan. Hän sanoi, että kun mä en ole löytänyt vielä täydellistä seurakuntaa. Niin Wesli sanoi, että saanko antaa yhden neuvon. Jos löydät sen, älä liity siihen, no, koska sen jälkeen se ei ole enää täydellinen. Ja tämä on, niinku on se pointti. Mutta ihan mikä tahansa uskonelämän alue, lähetystyö, evankeliumin muiden voittaminen, ei ole aina hauska. Eikö lähetystyö ole kiva? Monella tapaa on. Monella tapaa ne lähetystyöntekijöiden lapset usein menestyy, koska ne saa kansainvälisen kielitaidon ja kokemuksen. Kaikkea tämmöistä näin. Ihminen itse näkee eksoottisia paikkoja näin. Mutta siellä voi myös mennä henki. Siellä voi tulla ammutuksi.
se voi tulla muulla tavalla, se voi tulla vainotuksi, se voi masentua, siellä voi olla, että teet 20 vuotta työtä, kukaan ei usko sun sanomaasi. Siis ei oo mitään, mä en keksi mitään aluetta uskon elämässä, jolla voisi elää Jumalan tahdossa niin, että se olisi aina hauskaa. Ja jos me annetaan se kuva, niin me annetaan väärä kuva. Jos sä oot tällä hetkellä niin kuin katsojana, niin kuin joku on, kokee, että on tosi raskasta. Mä haluan pysyä siinä, mutta on tosi raskasta. Niin se voi olla, että sä oot just sillä paikalla, missä Jumala haluaa. Hän antaa sulle voiman. Yksi päivä kerrallaan. Kyllä se hellittääkin vielä, mutta ei ole mikään merkki siitä, että mä en ole Jumalan tahdossa, että elämä on raskasta. Päinvastoin se voi olla merkki siitä, että mä olen Jumalan tahdossa. Yksi, mikä voi vaikuttaa tähän, varsinkin nuoremmassa polvessa, ja joka vaikuttaa tähän, että lähdetään kristinuskosta pois helposti, ja se kynnys lähteä on mataloitunut, on se, että tämä aika hehkuttaa, että sulla pitää olla aina ekstriimi. Mm. Että sun pitää tapahtua jotain erikoista. Ja jos ei seurakunnassa tapahdu, niin kuin ei sillä tapahdu aina mitään erikoista. Siellä julistetaan Jumalan sanaa ja ollaan keskustellaan, jaetaan sitä, mitä elämä on tuonut, niin kynnys koko aika lähteä pois kristittyjen yhteydestä ja vaihtaa johonkin toiseen uskontoonkin jopa, niin se laskee koko aika. Miten me voitaisiin nostaa sitä kynnystä ja sitä ihmisten toleranssia kestää vastoinkäymistä ja kärsimystä? Ensinnäkin opettamalla totuutta. Opettamalla Jumalan sanan totuutta. On vain yksi pelastustie, Jeesus Kristus. Sun pitää uskoa hänen, seurata häntä, sitoutua Raamattuun niin kuin hän sitoutui, koska se on totta. Mm-hmm. Se on oikein tehdä niin, riippumatta seuraamuksista, riippumatta mitä menetät, mitä saat. Vaikka et saisi mitään, menettäisit kaiken, tai jos saatkin, sun pitää tähän sitoutua, koska se on totta. Meidän pitää tätä alkaa ensimmäisenä korostamaan. Ja sitten illuusiot pois. Ei ole mitään semmoista tietä, jossa on aina hauskaa. Ei ole mitään semmoista alaa, missä on aina hauskaa. Ja sitten ehkä vielä yksi asia on se, että kyllähän ne muutkin mainostaa. Niin. Sulle puhutaan kaikenlaista valheellista muista uskonnoista, kuinka niissä on sitä ja tätä ja tuota. Sä et ole nähnyt sitä todellisuutta. Sä et ole nähnyt sitä raakaa, jokapäiväistä todellisuutta, mitä se usko tai se ideologia sisältää. Meille valehdellaan ja meille annetaan väärää informaatiota muista uskonnoista. Eli puhutaan totta omastamme, katsotaan realistisesti muita vaihtoehtoja. Totuus voittaa, hän on Jeesus. Voitko sä minuutissa kertoa jonkin semmoisen vaiheen sun omassa uskonelämässä, jolloin usko ei ollut sulle kivaa? On monta semmoista tilannetta. Mä voin lähteä nuoruudesta, kun mä olin ollut Raamattupiirissä muutaman vanhuksen kanssa. Olin menossa kotiin, muistan ikäni, sain vahvan kokemuksen, kävelin kotiin. Yksi diskoporukka purkautui ulos yhdestä diskosta siinä mun edessä. Sen joukossa oli mullekin tuttu ja ne tuli kaikki mua vastaan. Ja mä koin ihan kirjaimellisesti, mitä on olla hyvin yksin Jeesuksen seuraajana. Hyvin yksin. On monia muita tämän tapaisia tilanteita, mutta tänään mä kiitän niistä. Mä kiitän Jumala niistä, koska hän opetti sitä. Mä en tiennyt silloin sitä, että vanhempana tämän ikäisenä joutuu samanlaisiin tilanteisiin. Niin. Jengi päättää tehdä jotain, joka on väärin. Sä sanot, että mä en lähde tähän. Ja sä joudut menemään yksin. Jos sä kenties joudut nuhtelemaan jostain. Ja niin, sä joudut vielä sanomaan, että hei, tää on väärin. Sit sä saat vielä kuulla kunnias. Mutta joka tapauksessa se on siunattu olla Jeesuksen kanssa. Mutta se ei ole aina helppoa. Ja joskus joutuu tekemään semmoisen ratkaisun, että kaikki tunteet sun elämässä huutaa sulle, että anna mennä, mene tohon, paina menemään, että se on hyvä sulle, se on parasta, sä ansaitset sen. Ja sä joudut kääntämään ratin väkisin ja ajamaan oikeaan suuntaan vastoin sun tunteita. Mutta Jeesus on sun kanssa.
Hän sanoi, menkää kaikki maan, mä oon jo teidän kanssa joka päivä. Melkä pienen rukouksen tähän loppuun. Jeesus, kiitos, että sä et antanut väärää kuvaa siitä, mitä sun seuraaminen merkitsee. Sanoit äärimmäisen totuudenmukaisen rehellisen kuvan. Sä kerroit hintalapun aivan tarkasti ja oikein. Ja siitä ei ole alennusmyyntiä, mutta se on koko hinnan väärti. Se hinta itse asiassa ei ole yhtään mitään verrattuna siihen kirkkauteen, mikä odottaa sinun luonnasi. Niin auta meitä, että me luovuta vaan jatkamme perille asti. Aamen. Aamen. Kiitos Leif. Me jatketaan vielä kerran, ensin kahden viikon päästä. Kiitos sulle, kun olet mukana. Jos me tiedetään, että Jeesus on meidän kanssamme, niin me voidaan ottaa mitä tahansa vastaan. Mutta jos me ei olla varmoja, että Jeesus on meidän kanssa, niin silloin me ollaan yksin. Mutta jos Jeesus on meidän kanssa, me voidaan kohdata mikä tahansa ja luottaa siihen, että hän on tässä. Jos sä haluat tukea tätä ohjelmaa, niin sä voit kilauttaa tuohon numeroon tuossa kuvan alareunassa. Tai sitten laittaa jonkun summan, jos haluat, niin tuolle tilille, jonka numero siinä myös on. Me siis jatketaan parin viikon kuluttua taas uudella aiheella. Ja otetaan aika tiukka aihe silloinkin. Me puhutaan siitä, että voiko uskova luopua. Mutta siihen asti ei muuta kuin raakasti siunausta. Moi moi.